Uusi päivä, uusi mahdollisuus tänään Suomen Turussa. Turun Palloseura vastaan Mikkeli Jukurit 7:30. Valmentaja lämmöllä tuttu tapa Juuso Haal. Aloitetaan Juuso siitä, että miten tuo edellinen surullinen Jukurit Kärpät-ottelu on purettu joukkueen keskuudessa. No me purettiin se oikeastaan heti tuoreeltaan silloin, että katsottiin faktat faktoina ja ponnistettiin eteenpäin. Millaisen mahdollisuuden tämä ilta antaa nimenomaan vierasjoukkueelle? No hyvä mahdollisuus. Meillä on tuoreessa muistissa hyvä esitys TPS vastaan kotijäillä. Pieniä tarkennuksia tarvitaan, 3 pistettä tulee, mutta ilman muuta mahdollisuuksia ilta. Ajatellaan pelin luonnetta, niin nähdäänkö tänään saman luonteinen peli kuin Mikkelissä? Aivan varmasti nähdään saman luontoinen ottelu. Molemmat joukkueet lähestyy todennäköisesti hyvin pitkälti samalla tavalla. Meidän pitää pikkasen tarkempi olla niissä asioissa, mitkä TPS tekee hyvin, jotta päästään omaa peliä paremmin kiinni. Kohti iltaa.